Huomenna. Kuvataan. Jaahas! Paperia on vaikka perseensä pyyhkis. Mitä mä näillä kaikilla teen oikein? Täällä on kaikenlaista, mikä olisi pitänyt pistää silppuriin aikaa sitten. Meidän monen vuoden kirjanpidot Harjakainen Oystä. Merihaan arkkitehtuuripiirustukset, ei helvetti. Sitten täällä on meidän avioeropaperit, mitkä Kerttu on unohtanut postittaa. Mä tajusin. Mikäs tää on? Onks tää vesikaton piirustus? Ei, kun tämähän on tää Sulperin Arskan pakosuunnitelma Sörkan vankilasta. Joo. Nää pitäis kaikki saada nyt johonkin yhteen paikkaan perhana. Harjakaisen Timppa Timo Harjakainen, morjesta! Terve Kate ja Janne ilmielävänä! Ja se TV:stä tuttu. Ja TV:stä tuttu. Niin. Ja sitten radiosta. Niin, no kato ulkonäköisyystä sut siirrettiin TV:n puolelta radioon. No niin. Sulla on selvästi ongelma täällä, miten sä pääst eroon tällaisesta määrästä paperia. Kyllä! Kun sä oot tommonen vastaava rakennusmestari, niin sä tiedät, että rakennustyömaalla, jos on purkutyömaasta kyse, tulee keskikokoisessa hankkeessa suurin piirtein tällainen pino erilaisia asiakirjoja, No niin. joista sun pitää pystyä löytämään sieltä tietyt jutut. Niin, Jos esimerkiksi joku haluaa tietää, kuinka paljon tällä hetkellä puumassa on purettu, niin sun täytyy rupea penkomaan näitä papereita, ja sehän ei käy tunnisen kahdessa, kun se puumassa täältä löytyy. Näinhän se on, tai se, että missä päin asbestia on. No sano. Mitä sanot, mutta se löytyy. En mä kerro sulle, missä tossa sun höskässä oli asbestia. Mä kerron, mistä tuossa äsken oli asbestia. Sitä varten mulla on tietokone. Nimittäin Dealin Oy on kehitellyt tällaisen uuden ohjelman, eli softan, eli tietokonesysteemin. Tämä on massalaskentajärjestelmä, eli massalaskintaohjelma. Nyt kun sä kysyt missä kohtaa asbestia, niin tässä sun pinossa se voi olla missä kohtaa tahansa. Tuoksusta päätellen se on lähempänä minua kuin arvaakaan. Vai oliko sulla on pettänyt deodorantti? Ei se saattaa olla, mutta kun sä sanoit, että tää on massalaskentaohjelma, niin kenen massaa tällä voi laskea? No pääsääntöisesti täällä lasketaan purkukohteen massaa. Näitä massoja, mitä tulee eri rakenteista, mutta kyllä täällä on laskettu meillä kotona munkin massaa ja sen takia vaimo laittoi mut kuntosalille. Mähän jäin kato semmoselle kananmunan valkoviinidietille, mutta mä jätin kananmunan pois, kun se on niin helkkari epäterveellinen. Lähti 125 grammaa, kun lähti ajokortti. No, mutta eikö siellä sun kaverilla käynyt toisen? Vie vähän paremmin. No Sulberiarskalta lähti 85 kiloa, kun lähti akka, mutta ei siitä sen enempää. Mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin. Nyt sä kysyt mistä asbestia, niin mä kirjoitan tähän, teen yhden nappailun. Tolla lailla painaa enter, niin kato siinä. Sä näet tarkalleen missä kohtaa rakenteessa on asbestia ja mikä sen purkutyölle tällä hetkellä on. Mistä sä sanoit, että näin kätevä ohjelman saa? No se tulee sitä Dealin Oystä ja tämä on siis massalaskentaohjelma. Dealin Oy! Firman piikkiin! Nyt ei tarvi enää näitä! Oho! Sori Arska, se oli päikkereillä tuolla, mutta No ei se mitään, se kuuluu tähän TV-sopin maailmaan, että vähintään yksi kuolee. No nyt se on vähän pidemmillä unilla, niin Jos ei katsoja kotona, niin ainakin joku täällä studiossa. Joo. Eiköhän lähetä kuule kahville. Lähetään kahville, sano vielä loppuun se, että mikä tää oli, niin saadaan fyrkat pois. Dealin Oy. D-llä. Dealin. Loppuun N. Tää ei oo siis se, missä on jallis ja kukaan ei saa potkuja. Ei, ja tää kirjoitetaan eri lailla, tää kirjoitetaan Dealin. Käy katsomassa netistä dealin.fi, eli Dealin. No niin, tuu sitten tänne. Kato mitä pidät, toi on mun uusi emäntä tossa, ottaa sitten takapäin.